Mulla on kaveri Leevi. Leevi tuli tänä aamuna Tampereelta Helsinkiin ja mä heitin sen lentokentälle, kun ne lähti kuvaa YouTube-videoa. Ja mä vannoin Leeville, että Leevi ei tuu saamaan meidän tieltä parkkisakkoja, kun se toi sen auton tähän parkkiin. Ja mä ajattelin tähän Leeville pikkupränki. Mä oon saanut ton parkkisakon 3 kuukautta sitten ja tää on vaan loinut mulla autossa. Mä vein sitä mun vanhan sakon Leevin pyyhkeiden väliin ja mä soitan sille FaceTimeen ja kattoo miten se reagoi. Oh my god. Mut joo, katsotaan miten Leevi reagoi. Mä oon nyt Leevi autolla ja mä laitoin ton sakon tohon. Ja nyt me soitetaan Leeville. Saa nähdä mitä se on mieltä. Joo. Äijä, mulla on pikku asia sulle. Sakot vai? Ei. Tuli sakot. Tästä ei tuu legit ikinä. Äijä, sä sanoit mulle, että sä laitat pään pantiksi, että sakkoa. Mä tein pikku pränki äijä. Vittu mun vanha sakko. Mä huolissaan susta kun sakot. Kaikki on hyvin. Auto on kunnossa eikä naarmu. Onks tätä terveisiä? Ei oikeesti. Nähdään. Nähdään.